Hello YouTube. Sitä ollaan yhtäkkiä Helsinki-Vantaalla. Lähdetään vähän prätkäreissuun. Meillä piti olla nyt Joelinkaan meidän vuosittainen Norjan retki, mutta sunnuntaina katteltiin vähän säätietoja ja todettiin, että jätetään nyt kokeilematta, että sataako siellä Norjassa vettä vai ei. Siitä nopea plan B. Keksittiin, että tästä lentokoneella Münchenistä vuokrapyörätti, siitä on hyvin lyhyt matka tohon Sveitsin Alpeille ajelee. Siellä ei ole tullut ikinä käytyä. Vähän mitä tuli tuossa googleteltua, niin varmaan aika nätteihin maisemiin päästään ajelemaan, mutta pian se nähdään. Okay. We do it. It must be parallel. Ugly with this. No niin, ensi alkuun tiputeltiin tuolta Münchenistä vähän alaspäin. Päästiin jo jonkinnäköisille alpeille. Tässä tehdään sitten vähän reittisuunnitelmaa, että mihinkä suuntaan oikein lähdetään, mutta kyllä näitä alppeja tässä olisi tarkoitus sitten mennä pitkin poikin. Vuokrapyörienkin alkaa vähän pääsemään jyvälle ja tuntuu ihan soivalta peliltä käteen tänne tämmöiseen ajeluun, mutta katsotaan nyt kun pääsee tonne vähän oikein mutkia nieleen, että miltä ne tuntuu. No niin, ensimmäinen yöpymispaikka päätetty ja kohteeksi valikoituu semmonen paikka kuin Merano. Ja sehän menee itse asiassa Italian puolelle juuri ja juuri. Tästä aika passeli noin 3,5 tuntia sinne. Niin, 3,5 tuntia tästä sinne ja aika hyvää mutkapätkää tuosta kartasta näytti löytyvän. Lähdetään sinne syöttämään. Erikoinen paikka, kun edellisessä paikkaa ei käynyt käteinen ollenkaan ja nyt kävi pelkästään käteinen. Sitten ollaan Italiassa. Tänään lähdettiin Saksasta, sitten hetki Itävallan puolella ja sitten Italiaan. Saataanko semmonen lopun? Varmaan 80 kilsaa, niin ihan huikeata tietä ja huikeita maisemia. Osu nappiin reittivalinta, vaikka vähän tuurilla niitä reittivalintoja joutuu täällä tekemään, kun ei ole ennen käynyt. Mut nyt osu kohdalleen. Keli, kun käytiin korkealla parissa kilsassa, niin se laski johonkin 23-25 aika sopivaksi ajokeliksi. Muuten on ollut semmoista 30-34, että melkoisen kesästä keliä. Hotellia ei meinattu löytää millään. Navigaattorissakin luki, että kävellen perille ja silloin kun se ohjaa kävelyreittiä ja meet kuitenkin moottoriajoneuvolla, niin se on vähän semmoista valinoloa painaa tuossa ihmisjoukossa, mutta ei me löydetty siltikään. Sitten me jätettiin pyörät johonkin ja käveltiin tänne, mutta täällä nyt sitten yövytään. Kiva huone. Saatiin nyt sitten vihdosta viimein, kun tämä löydettiin. Nyt pikkasen töitä syömään ja huomenna sitten
Sveitsin puolelle. Uusi päivä käynnistynyt, se on tänään. Aamupalat syöty, vähän töitä tehty ja sitten navigoitu, että missä tänään ajellaan. Tarkoitus olisi suunnata Andermattia kohti tonne Sveitsiin. Katsotaan kuinka lähelle tänään päästään. Yksi valmennettava asuu täällä Sveitsissä, niin antoi vähän tuossa reittivinkkejä ne tohon karttaa ja näyttää aika kivalta ja lähdetään liikkeelle. Keli lupailee semmoista plus 34, niin voi olla, että menee nyt se ajotakki pois päältä. Ei ole mikään viisas temppu moottoripyöräillessä, mutta eilen oli oikeesti melkoisen lämpöinen ajelu. Täytyy vaan ajella nätisti rauhakseen. Tässä nyt on semmonen 20 kilsaa tultu ja on kuuma. iPhone huutaa lämpötilaa. Yritän tällä navigoida, mutta ei se toimi. Se on ihan tulikuuma koko ajan. Ja tästä löytyy apteekki. Joeli hakee nyt vähän aurinkorasvaa meillä. Muuten voi olla, että menee käsivarret vähän ikävän näköisiksi tämän päivän aikana. Ei auta valittaa. Huikee keli kruisailla. Kohta pitäisi alkaa ihan kivaa tietäkin sitten näkymään. Nyt olemme täällä jossain Mustairissa. Tänne tuli hienoa tietä ja tästä lähdetään vähän tonne alaspäin Luganoon. Ja Luganossa katsotaan sitten, että mikä se yöpaikka. Onko se Andermatti tai joku Interlaken tai... Mennään johonkin hotelliin. Pitää laittaa luuri sillain, ettei se ole täällä laukussa, kun tää lämpiää koko ajan liikaa. Kellosta on sitten navigoinut. Välivesi.
Nyt ollaan matkalla kohti sinne Luganoon ja tästä on joku 40-50 kilsaa sinne ja lämpömittari on näyttänyt semmonen 38-41. Se rupeaa olemaan sen verran lämmin, että se ajoviimakaan ei enää viilennä, vaikka mennään teepaita päällä. Niin pakko tällä 2-3 tunnin jälkeen aina pysähtyä tankkaan vettä ja vähän varjoon viileentymään hetkeksi. Aika lämpöstä on ollut, mutta olen siitä ihan mielissäni. Mieluummin näin kuin viileitä tai vesisadetta tai muuta vastaavaa. Tän kanssa pärjää kyllä ja tästä voi ihan nauttia. No niin, 3. ja viimeinen ajopäivä. Ollaan Andermattissa Sveitsissä. Illalla kun tänne tultiin, niin semmonen varmaan viimeinen 30 kilsaa kun oli jäljellä, alkoi sataa vettä. 2-3 kilsaa vesisateessa ja sitten kävi kyllä aika mieletön tuuri. Alkoi 16 kilometriä pitkä tunneli. Tunnelissa oli helvetin lämmin, 40 astetta. Siinä kuivui saman tien se, mitä kerkesi kastuunkin, ja tunnelista kun tultiin pihalle, niin sitten ei enää satanutkaan vettä. Ja tässä Andermattin lähellä on tommonen Furkapassin sola. Siinä on aika kivan näköinen lenkki, mikä käydään nyt ensimmäisenä ajamassa. Siellä pitäisi, kautta uskon, että on ihan kivan näköistä tietä ja maisemaa. Ja sitten kun se lenkki on vedetty, niin katsellaan reitit tuosta Müncheniin ja siitä mitä jo vähän karttaa tiirailin, niin voi olla, että ihan kivat reitit löytyy sitten sinne loppuun viimeiselle vetäsylle myöskin. Katsotaan mitä tiet mukanaan tuo. Siinä oli Furkapassin solareitti. Toi oli noin 100 kilsaa pitkä ja kannattaa ottaa screenshotti tästä. Jos joskus tuolla päin ajelee, niin tolle pätkälle semmonen 5/5 suositus. Tää menee ihan top kärkeen reiteistä, missä on käynyt ajelemassa. Mutkat ja tien kunto ja maisemat ja kaikki, niin ihan timanttinen pätkä. Ja sitten olikin loppurykäsy kohti Müncheniä.
Sitten oli vielä tuo siirtymä Müncheniin, se oli pitkä pätkä, varmaan joku 5 tuntia. Ajettiin siinä ja karttaa vaan reittiä sillä, että olisi vähän moottoritietä ja paljon mutkia. Ja aika tuurilla ne aina menee ensimmäisellä kerralla ne reittivalinnat, mutta nyt osui toikin kyllä oikein nappiin. Oli hyvää tietä pahtaa menemään sopivasti mutkia. Ja sitten viimeinen 70 kilsaa, niin semmoiselle tielle, missä ei ollut nopeusrajoituksia, niin se oli aika hauskaa kanssa. Tosin tummalla visiirillä, ihan pilkkopimeällä kelillä, niin oli sillain vähän kiikukaa kuin jännittävää välillä, mutta hauska kokemus se oli. 225 kulki tommonen GS ja vähän siinä tuli ikävä omaa pyörää, että olisi ollut se mukana, mutta toisaalta ne olosuhteet, mitkä siinä kohtaa oli, niin oli ehkä ihan hyväkin, että se ei ollut mukana. Kaikin puoli oikein onnistunut reissu. Pari kertaa saatiin muutama välivesi. Vähän kastuttiin, mutta kertaakaan ei läpimäräksi ja sateessa ajettiin koko reissusta ehkä Baltiarallaan 2-30 minuuttia, muuten osui kyllä kelit äärimmäisen hyvin kohdalleen. Ja täällä on nyt käyty ensimmäisen kerran ja ei varmasti ole viimeinen kerta. Muutama virhe tehtiin kyllä tässä reissussa tuolla ajellessa. Joo, eli se hyvin pongas. Ja kun tuli 2 pyörästä vastaan ja siinä aina kohteliaasti lapaa pystyy, niin niistä muutamasta sitten huomattiin, että sehän olikin skootteri, mikä siinä tuli, niin ne jää joskus vähän harvittaa, mutta antaa mennä nyt välillä läpi niidenkin ja pyritään olla jatkossa vähän tarkempia. Sitten ennen kotiinpaluuta vielä kenkäkauppaa. Noin mun ajokengät, niin ne sai nyt viimeisen reissuunsa. Ne rupes olemaan niin rähjäntyneet, että lähdin ne hotelliin. Lähdin hotellista näillä lipokkailla ja näillä ei kehtaa kauhean pitkään täällä talasia. Eli ensimmäiseen kenkäkauppaan. Löytyi Adidaksen kenkäkauppa tästä ja tästä kenkulit jalkaa. Dodi! Jalat takaisin maan kameralle. Oli varmaan lentopelkosille melko eksoottinen lento siinä oli. Lento oli myöhässä. Taivaalla oli vähän myrskynyt jo siinä kohtaa, kun kone oli tullut sinne Saksaan ja se oli myöskin sekoittanut sitten vähän liikennettä siellä taivaalla. Ja olihan sitä vähän semmoista ihan vattanpohjasta ottavaa ilmakuoppaa tännekin tullessa, mutta semmoista se välillä on. 5/5 reissu, siitä ei pääse mihinkään. Till next time. En tiedä mihinkä mennään seuraavaksi, mutta mennään. Tää oli nyt ensimmäinen kuvailu myös tällä mun 360-kameralla. Tästähän minä siirryn sitten leikkauspöydän ääreen. Katsotaan, tai tässä kohtaahan se on nähty, että saiko yhtään mitään aikaiseksi, mutta ei kai tälle videolle nyt sitten muuta. Ota vähän somekanavaa, snappia ja IG:tä seurataan, jos huvittaa. Ensi kertaa.